paikka, ihmiset. Tuolla on ihme. Katsokaa. Joutsen. Ne vitun koirat sääkötti pois sen perkele. Perkele luontodokumentti on mennessä nämä koirat sääkötti joutsenen pois tuolta. Perkele. Tuohon laskentui joutsen äsken. Lähin kamerata hakemaan, niin tahva tuolla juoksui jo perässä. Helvetti. Joo, eli huomenta. Kello on tuon verran ja ketitän tuossa kahvit ja sitten lähdetään jäälle. Nyt on aurinkolla. No niin, nyt ollaan jäällä ja kello on vähän 9. Tuossa pilikin muutamat syöttikalat mukkoja. Lähdetään tuonne sitten. Hyvin kestää Aato. Lumenpelä aijo. Nyt on ne vitu aurinkolasit piässä, niin eipähän mene silmät vittu kippees tuohon. Tarvii vittu iltoilla, kun vuottaa silmät, kun seulat saa. Mutta on... Mutta komia ilma on muuten taas kuule. Vaitoksia, kyllä me se passoo täällä jäällä olla. Odotamme vielä jonkun aikaa, jos saisimme tärpin, niin pääsisimme hauen kimppuun. Hakaattan tuosta pari uutta reikkiä aakilat, että laitan vielä tänne toiselle puolelle. Ootto ongit, ootto. Vaihdetaan vähän paikkoja. Eiköhän se ole hyvä. Eiköhän se ole hyvä. Siinä kävi mönkijän mies jutuun. Sillä muualla niin se on jännä, kun ihmiset käy hirveästi jutuille. Ja kuulut siellä pilikillä varsin, niin paljon käy porukka jutuille. Vaihtamassa kuulumisia. Puhutaan kalastuksesta. Ja hyviä vinkkejä. Ja noilta saa hyviä vinkkejä noilta just noilta niin sanotulta vanhan liiton miehiltä, jotka on ikänsä siellä kalastanut. Ne antaa hyviä neuvoja. Joo, se on järveltä tultu ja eipä tullut tärppiä tänäänkään. Mutta nyt haetaan tuosta vähän hellapuita ja laittaa potut tuleille ja sitten nuotiolla paistella vähän makkarata. Pottien kanssa kylkiä. Minä tässä rupeaa kohta makkarata paistelemaan ja syönti hommiin sitten. Ilttoo teiltä tosiaan vielä, niin tuo sen pusikon. Siinä on tuohia. Jätöissäkin ne tuohia. Täytetään tuohon korriin. Mäkiitä hajun. Siinä kun on puuhommia tehnyt, siinä on tuohia tullut ihan kunnolla. Tämä on hyvin esitynyt, tämä tuohia. Lopetellaan tämä päivä näihin riehumiskuviin ja tunnelmiin. Täältä.